We zijn voor op Get Minus. I'm gonna see ya. APU has it. Oh, nice. Se varmaan meni päälle. Sinipuna, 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 sinipuna. Tässä on sinipuna koko ajan. Mitä se tarkoittaa? Miten toi kuvaa vielä? Okei. Eikö tuu? Movie. Anyway, stop button. Me syödään täällä sit purkkaa. Mä voin näyttää yhden videon, missä Pennywise ja näin taistelee. Näyttävästi Pennywise tappaa. Hutsa! Fortnite ei ikinä voita Pennywisea! Hutsa! Watcha! Watcha! Minä voin taistella johonkin muualle. Mun huone on itse sotku nyt. Se kun mä voin päälle. Ja mä sanon. Näissä purkissa on suolakurkku. Säättää suolakurkulta, mutta se ei oo. Ja arvaa, mitä me saatiin. Noni. Ja arvaa, mitä tässä on. Se näyttää vaan pelkältä. Mutta se on jumbo. Se on kyllä toista päin. Jumbo. Ja arvaa, mitä sain lahjakortin. Ja vielä näkyy lahja. Toi on tämä, se, mut vaan se kymppi. Kahdeksan kymppiä. Ja sitten 20. Siitä tulee yhdensä 100. Mä sain 100 €. Ja tää tarkoittaa, että mä saan mennä
ihan mihin vaan kaupassa. Ja. Ja mä, of course, tuhlaan. Mä varmaan teen videon niitä niistä, mistä mitä mä ostan. Ja arvaa miltä se kuulosti. Ja niin, siinä tuli joku mukana. Missä? Ai niin, täälläkin on. Mä sain ticketing. Ticket. Ja arvaa mihin moviin. A Frozen moviin. Mä avaan tän. Best Christmas ever! Sä varmaan kyselet, että miksi mä pysähdän koko ajan mun videoissa. Ja mä teen toisessa. Myrkkyä! Tää on karva. Mutta arvaa mitä siinä näkyy. Ärni, Ronja Korhonen! Nice! Lisää koristeita minun reppuun. Ja noin. Fancy. I have to clean this mess. Ja mä sain tällaisen. Jaa, mulla on pari suklaa. On tässä. Mä oon hulluna näihin. Cocoa. Sut pitää lataa kultamuru. Ne kannatta seittää noita. Mut mä yhdistän sitten. Kattokaa, menkää sitten tuosta painaa. Ja menkää pois. Kattokaa ylhäältä oleva video. Ja nähdään seuraavassa. Yhdistän nämä videot yhteen. Pää!